Aina löytyy se yksi, kuka kuorsaa sen vähintään 85 desibeliä. Ja okei, kyllähän nyt Intistä aina sitten sieltä viimeistä ampumaradalta saa ne tulpat sitten. Mutta sanotaan, että jos siinä on jo yksikin yö mennyt siihen, niin kyllä se kummasti harmittaa. Mitä erinomaisinta päivää ja tervetuloa taas Reserviläisen Kona-podcastin pariin. Minä olen Tuomas Kaarkoski ja tänään meillä ei olekaan vierasta, vaan on talon sisäinen henkilö, eli lehden toimitussihteeri Paavo Airo. Kyllä, terve vaan ja mukava olla täällä taas niin sanotusti vieraan. Vieraan, periaatteessa vieraan, kuitenkin ollaan meidän työhuoneessa, mutta ei toistemme seurana kuitenkin. Parhaassa seurassa. Tänään olisi tarkoitus puhua kertausharjoituksista ja oikeastaan vielä tarkemmin kertausharjoituksiin mukaan otettavista tarvikkeista. Joo, ei ehkä ihan mitään sellaista niin kuin luentoa pidetä, että tämä ei välttämättä ole ihan täydellinen lista, mitä nyt kerrotaan, että mitä kaikkea kannattaa ottaa mukaan, mutta sellainen, mitä nyt on tässä vähän ehkä kyselty tutuiltakin, että mitä on ehkä tullut jälkikäteen sitten harjoituksen jälkeen mieleen, että mitä olisi ollut hyvä olla mukana tai ylipäätään sitten sellaisilta, jotka on vähän enemmän noita harjoituksia kiertänyt, että mitä ovat tottuneet ottamaan mukaan ja näin. Ja muutenkin tämä nyt on tarkoitus vetää semmoisella rennommalla otteella, että kun ei puhuta Ukrainasta tai mistään ulko- tai turvallisuuspoliittisesta käänteistä, niin tämä on semmoinen ehkä kevyempi jakso tähän, että ei absoluuttisia totuuksia, mutta ehkä kuitenkin asiaa siinä kaiken sivussa. Kyllä joo, ja ihan kuitenkin koitettu vähän perehtyä, että netistäkin vähän selailtiin sellaisia, niin kuin, mitä ihmiset ylipäätään on vaikuttanut kaipailevan, että mitä siellä harjoituksessa olisi hyvä olla mukana. Reserviläinen on perehtynyt reserviläisen asioihin. Erinomaista. No mut, jos nyt lähdetään kertausharjoituksesta, mikä on semmoinen ihan ensimmäinen, mikä tulee mieleen? Niin, ehkä mä lähtisin ylipäätään ajattelemaan, että jos sä nyt poistut kotoa useammaksi päiväksi, niin mitä sä nyt ehdottomasti tarvitset mukaan, että totta kai hammasharja ja tällainen hygieniavälineet, että kun ei nyt kuitenkaan ihan niin kuin äkkilähdöllä tarvitse lähteä ja sellaiset, että mitä perusasioita, että yleensähän nyt otetaan tietysti kaikki lompakot ja tällaiset, että kännykkää ja laturia ja mitä näitä nyt on. Joo, ja totta kai se, kun sulle tulee se käsky, että kun se on kertausharjoitus, niin siinä niin kuin on listattu niitä asioita, että mitä nyt on pakollista ottaa. Että ei tarvi aivan niin kuin itse kaikkea ajatella, niin kuin nyt Intissä on yleensä tapanakin, että siellä joku muu usein ajattelee. Ulkoistettu tämäkin homma. Niin. Mutta tässä varmaan vaiheessa on ihan hyvä myös se huomioida, että vaikka on ollaan samaa porukkaa ja käydään kertaamassa ja näin poispäin, niin kertausharjoituksia on luonteeltaan aika erilaisia, että on näitä tämmöisiä niin sanottuja operaattoritason hommia, joissa on niin kuin aika erilaiset tarpeet kuin sitten jos ollaan vaikka niin kuin jossain esikuntatason tai jossain niin kuin muussa sisäsiistimässä hommassa, niin ne mitä niin kuin sinne reppuun kannattaa kotoa pakata, niin voi erota kuitenkin aika radikaalistikin keskenään. Joo, ja just totta kai se ajankohtakin, että on se nyt aika erilaista kerrata ulkona talvella tai kesällä ja just se, että ootko nyt sitten reserviupseeri vai mikä ikinä onkaan se sotilasarvo, niin just se tehtävän kuvakin aika paljon vaikuttaa siihen, että mitä siellä tulee tehtyä. Etkö pakkaisi näillä helteillä merinokerrastoa mukaan? Välttämättä, että Mutta joo, jos nyt tuosta jatketaan, mitä aloitettiin, niin nyt tosissaan ne perushygienia, vehkeet, peseytymistarvikkeet, hammasharjat, nämä nyt on tietysti ilmeiset. Joo, tuostahan me käytiinkin vähän, kun suunniteltiin tätä jaksoa, niin keskustelua, että onko esimerkiksi intin pyyhe tarpeeksi hyvä. Siis intin pyyhehän toimii kaikkeen muuhun paitsi kuivaamiseen, eikö se ole se klassinen? Niin se on se, mitä kuulee aika usein, että se on se vettä hylkivä. Joo, mutta se on oikeasti kyllä ihan, että tietysti nyt ehkä semmoista niinku hirmu
muhkeita, kuohkeita proteepyyhettä, mikä vie, niin kuin, ei paina paljon, mutta vie tolkuttomasti tilaa repussa, niin sitten, että onko se käynyt välttämättä se, niin kuin se ihan paras, mutta se on tietysti ihan niin kuin harjoituksen luonteen mukaan ja vähän niin kuin oman maan mukaan, että sitten taas verrattain pieneet tilapakkautuvia retkipyyhkeitäkin on monella, niin ne on esimerkiksi varmaan aika käteviä. Niin, joo, just se, että ei tietenkään kannata niin kuin hirveän isoja tavaroita ottaa, että sitten saa miettiä, että mihin ne nyt kaikki sitten survoo jo just toi, että niin kuin ei kannata niin kuin, tai kannattaa vähän miettiä sitten budjettiakin ehkä, että kuinka paljon kannattaa yhteen harjoitukseen satsata rahallisesti sitten just, että kyllä varmaan aika halvallakin lähtee sellaisia ihan riittävän hyviä pyyhkeitä. Niin, ja siis jos nyt halutaan niin kuin ihan tarkkoja olla, niin periaatteessahan sinne nyt kertausharjoitukseen niin ottaa omat henkkarit ja sen käskyn A-osan. Ja sitten jos menee julkisilla, niin ne litterakuponkit, että pääsee sinne perille. Ja siis varsinaisesti mitään muutahan nyt ei niin kuin ole pakko ottaa, jos ei halua. Että kyllähän niin kuin firma vaatettaa ja ruokkii siinä määrin, että siellä nyt on, jos on vaikka viikonharjoitus, niin kyllä sieltä selviää, että nämä nyt on ehkä enemmän sitten semmoisia, että niin kuin tuo lisämukavuutta siihen tekemiseen. Niin se just, että kuinka paljon haluaa hifistellä, että totta kai se on, kertausharjoitukset on suunniteltu sillä tavalla, että sinne tullaan paikalle ja kaikki huolehditaan sillä tavalla, että ei sinne ei tarvitse ottaa omaa rynkkyä mukaan ja näin poispäin. Mutta se just, että kuinka paljon haluaa sitten satsata siihen viihtyvyyteen, että esimerkiksi tästä päästään, no voidaan mennä vaikka näihin yleistarvikkeisiin pikkuhiljaa tästä, että aloitetaan vaikka siitä, että kyllähän niin kuin kaikki varmaan ottaa puhelimen mukaan, mutta jos sulla on vanhoja puhelimia, niin kannattaa ottaa joku käytetty puhelin, että et ota sitä just ostettua kaikkein parasta puhelinta, mikä sulla on, ja sitten se menee rikki, niin se voi olla aika ikävä keissi. Ja sama esimerkiksi kelloissa, että puhelimessa on kello, tämä on nyt paljon kätevämpää sitten, että sulla on rannekello, ja sekin on sitten taas, että kannattaa olla joku mahdollisimman halpa kello, mikä ei sitten haittaa, jos se hajoaa siellä harjoituksen tiimellyksessä, että ihan niin kuin itselläkin oli Intissä, oli joku sellainen niin kuin aivan mahdollisimman yksinkertainen kello, mikä taisi sitten vähän kärsiäkin siellä, mutta se ei sitten niin kuin harmittanut yhtään, että se oli niin arvoton. Intti Rolexi. Joo, ei ole todellakaan tarkoitus sitten ruveta vertailemaan niitä kelloja siellä, että kenellä on. Joo, ja siis niin kuin ehkä ylipäätään siis se, että kellohommissa on ainakin se tuolla, että mitä vähemmän älyä on mukana, niin se on vaan niin kuin parempi, että ollaan, sitten kun ollaan varuskunta-alueella ja näillä, niin nämä kaikki tämmöiset niin kuin GPS-hässäkät ja nämä, niin ne nyt on vaan niin kuin mitkä periaatteessa tuo sitten lisää riesaa, kun niitä pitää huomioida ja näin, että tavallinen on se sitten niin kuin pattereilla toimiva tai itsensä vetävä kello, mutta ihan niin kuin parempi pitää homma yksinkertaisena. Juuri näin. Ja ei muutenkaan tarvitse ehkä niin kuin arjen keskellä. Moni haluaa tietysti seurata jotain sykkeitä ja askelmääriä, niin ehkä ne kannattaa unohtaa kertausharjoituksessa, että ei oteta sellaisia askelmittareita sinne mukaan. Niin, ja ei niin kuin varsinkaan sitten, että niin kuin mihinkään Stravaa tai sports trackeria tai näihin ei upata siellä, että vaikka olisi sitten joskus, saattaisi, jos on niin kuin siistimmissä hommissa, niin voi olla illalla aikaa jotain ylimääräiseen liikkumiseen, niin nyt ei ole tarkoitettu sitten, että sieltä painetaan jostain varuskunnasta sinne niin kuin urheilupalveluraportti, missä näkyy tarkasti, missä on menty lenkkiä, että sen verran voi malttaa mieltä, mutta se nyt ehkä menee aiheen vierestä. Vanhoista puhelimista tietysti ehkä se, että niissä vaikuttaa aika paljon se sitten, että mikä se on se akun kesto, että jos se akku sippaa sitten siinä niin kuin 5 asteen pakkasessa tai muuten ei kestä niin kuin puolta päivää, niin ei sekään sitten ole, mutta semmoinen, no ylipäätään kaikki, mikä tässä nyt puhutaan, niin semmoinen käytännön järjellä pääsee aika pitkälle. Joo, ja just totta kai, jos niin kuin vietetään iso osa harjoituksessa ulkona, niin sitten voi varmaan olla sellainen laturi, mikä toimii ilman, että sä liität sitä mihinkään pistorasiaan, että niitäkin löytyy kaikenlaisia. On, hifistellähän voi aina monenlaisia. Sitten jos noista yleistarvikkeista, niin kaikista klassisin suomalainen yleistarvike lienee puukko. Joo, ja puukkoja on monenlaisia, että on kurssipuukkoja ja mitä kaikkia puukkoja nyt onkaan, että on rambopuukkoja. Ja onhan näitä sitten, vaikka minkälaista skramaa, millä voi niittää koko meta, jos nyt sattuu silleen, mutta varmaan semmoinen aika perus.
siinäkin ehkä just se, että mahdollisimman vähän vie tilaa. Ja kohtuus kaikessa. Niin. Ja ehkä, että jos on joku 300 € damastiterällä oleva superpuukko, niin ehkä sitä ei kannata sinne niin kuin tammukaan. Että. Joo, jos se, että jos se sitten sinne jonnekin hukkuu metsään, niin sitä ei välttämättä lähetä koko joukon voi miettimään sieltä, niin kuin, että jos joku hukkaa rynnäkkökiväärin metsään, niin sitä sitten kyllä etitään niin kauan kuin se sieltä löytyy, mutta henkilökohtaisten tavaroiden kanssa ei noudateta samaa periaatetta. Joo, ja sitten tietysti nyt ihan maun mukaan, että vähän jos tietää, että minkälaisia hommia on, niin kyllähän tuommoinen joku letömäni tai joku tuommoinen monitoimityökalu siinä vyöllä, niin voihan se monessa hommassa olla loppupelissä aika ketteräkin ja se ei kuitenkaan ihan hirveästi vie tilaa. Juuri näin. Toisaalta taas sitten hyvinkin yksinkertaisia tarvikkeita, niin kuin kynää ja paperia. Niistä ei ainakaan mitään haittaa ole, ja mitä itse ainakin oppinut ulkohommissa. Niin tämä on nyt toimittajan kokemus puhuu. Toimittajana varsinkin niin kuin talviaikaa, jos on kylmä keli, niin lyijykynä on aina paras. Että mustekynä ei välttämättä toimi edes kauhean hyvin. Joo, unohtakaa suosiolla, niin kuulakärkikynät tulee vaan paha mieli. Sitten jos haluaa tietysti hifistellä, niin sitten on tämmöisiä erilaisia vedenpitäviä lehtiöitä, mutta se on tietysti, että jos osaa pitää sen tavallisen lehtiönkin suojassa, niin sekin riittää. Mutta kuten sanottua, tasoja on monenlaisia. Joo. Lamppu totta kai. Ainakin talvella. Niin, siihenkin just ajankohta vaikuttaa paljon, ja otsalamppuhan on kätevä, että sitten on ne kädet vapaana. Että jos on taskulamppu, mikä pitää sitten, tai sulla on toinen käsi koko ajan sille varattuna, ne rajoittaa aika paljon toimintaa. Ja tietysti mikä on tärkeää lampun kanssa, niin se, että ei paljasteta itseä sen lampun avulla niin sanotulle vastapuolelle siinä harjoituksessa. Että. Niin, että sitten kun käytetään, niin käytetään sen harjoituksen raamien puitteissa, eikä sohlata sitten sellaisena, että koko porukka paistaa siellä metässä, että täällähän me ollaan. Joo, ei ole tarkoitus näyttää majakalta siellä keskellä metsää. Ja lampusta nyt tuli mieleen, että sitten tulentekoväline, tulitikut, ei vie mitään juuri tilaa ja on kätevät, hyvä olla. Kyllä, ja niissäkin kannattaa muistaa se, että ei vie paljon tilaa, jos laittaa minikrippussiin, ja sitten ne todennäköisesti pysyy myös kuivina. Että kuivat tikut voi olla paremmat kuin siellä. Ei tarvitse ruveta virittelemään niin kuin jollain Cast Away-tyylillä, mitä Tom Hanks siinä elokuvassa rupeaa tulta tekemään ilman mitään välineitä. Niinpä. Sitten on tietysti tulukset kanssa, että se on toinen vaihtoehto, millä saa suht helposti tulee viritettyä. Edelleen monet tasot löytyy. Mutta sitten mikä ehkä tuossa jäi aikaisemmin ihan noissa perustarvikkeissa sanomatta, niin toi tuommoinen lääkintäpuoli, että jos nyt on jotain omia, niin ne nyt tietysti kannattaa tai kuuluukin ottaa mukaan. Joo, ja ylipäätään totta kai harjoituksessa on lääkintämiehet ja näin poispäin, mutta että jos kertausharjoituksessa siellä voi olla todella paljon osallistujia, tuhansiakin, niin jos sulla nyt on vaikka omia rakkolaastareita mukana, niin se on helppo itse kuitenkin laittaa, ettei siihen tarvitse sitä ulkopuolista sitten, että nopeasti kuitenkin alkaa jalat hiertämään siellä, niin nopeasti niin. Saa sitten myös se rakkolaastare. Niin, ei nyt välttämättä mitään niin kuin isoa lämärilaukkoa sinne kannata ottaa mukaan, mutta just tämmöiset jotkut peruslaastarit ja nää, niin eihän ne nyt vie mitään tilaa ja siis sellainen. Joo, ei ehkä tarvitse omia kaiken maailman kiristyssiteitä tai näitä, mitä on olemassa sellaisia valmiita, mitä jotkut huippuammattilaiset käyttää. Operaattorit sitten näissäkin erikseen. Mutta joo, mutta sitten yksi, niin sano vaan. Niin, alkaa vaan huvittaa, että vähän tällä lista, että suositellaan niitä, mitä kannattaa ottaa ja mitä ei kannata ottaa. Tässä tulee molemmat puolet käsiteltyä. Jatka vaan. Se on hyvä. Mutta siis tämmöinen, mikä unohtuu monesti ja harmittaa siinä vaiheessa, kun on päässyt paikalle, niin äärettömän paljon, kun tajuaa, että jos niitä ei siinä hetkessä ole, niin on korvatulpat. Ja ei nimenomaan mihinkään ampumaradalle, vaan koska jos nukutaan teltassa tai kassulla, niin aina löytyy se yksi, kuka kuorsaa sen vähintään 85 desibeliä. Ja okei, kyllähän nyt intistä aina sitten sieltä viimeistä ampumaradalta saa ne tulpat sitten. Mutta sanotaan, että jos siinä on jo yksikin yö mennyt siihen, niin kyllä se
kummasti harmittaa. Nimimerkillä kokemusta on tästäkin, mutta Joo, se on niinku totta kai niinku ihan harjoitukseen tarvitaan myös reipasta mieltä ja näin, niin kyllä se vaan vaikuttaa siihen mielialaan, että jos huonosti nukkuu, että niinku, jos se johtuu vielä siitä, että ei ole muistanut niitä korvatulppia, niin kyllä motivaatio siitä kärsii nopeasti. Joo, ja näin. No, kyllä ne sieltä aina saa, jos ei nyt satu muistamaan, mutta tosissaan pieni asia, mutta voi pelastaa paljolta. Mutta sitten jos noista tuommoisista yleiskilkkeistä ehkä menisi tuohon vaatepuoleen, niin mites se? Niin, tässä monelle on tuttu sellainen termi kuin majurivarmuus, että ihan mitä tahansa ei voi ottaa mukaan. Mutta totta kai tässä niin kuin viime vuosina on tapahtunut varustepuolella kaikenlaista, että noin 0,5 kuosit vapautui sikäli, että pystyy itse ostamaan sellaista M0,5 kuosia olevia tarvikkeita, ja kyllähän noita joitain saa sitten ihan omiakin vaatteita käyttää harjoituksissa, että se on ehkä vähän muuttunut tässä sanotaan vaikka 10 vuoden aikana. Onhan tuo niin kuin miettii siitä, että milloin se 0,5 lisenssi vapautui jotain 2016-2017. Niitä aikoja, joo. Niin onhan se hirmu paljon helpottunut siinä, että nyt ei ole sitä, että olisi jotain hyvää käyttötavaraa, mutta tämä on nyt jossain tropical kamokuosissa tai jossain urbaanissa mustavalkomaastokuviossa, että niinku, et sitä tarjontaakin alkaa jopa Suomen kokoisessakin maassa olemaan niinku ton 0,5 osalta tosi hyvin. Joo, kyllä näitä on jo just niinku, totta kai sekin vähän riippuu, että minkälainen reserviläinen sä oot, että jos sä kuulut paikallisjoukkoihin, niin moneltahan just pitääkin löytyä kotona valmiina niitä 0,5 kamoja ja on totuttukin siihen, että ne on siellä kotona valmiina ja ne otetaan sitten tiettyihin harjoituksiin. Mutta sen mä ehkä sanoisin, että jos nyt on ollut vaikka sanotaan, että ei ole 10 vuoteen tullut käskyä kertaamaan ja nyt pitäisi tässä lähiaikoina mennä kertaamaan, niin en itse lähtisi vaatepuolta niin kuin vartavasten ostamaan kyllä oikeastaan mitään. Että on tietysti tämmöinen niin kuin joku perus alusvaatteet, sukat, mitkä nyt ei näy missään, niin niitä nyt ehkä kannattaa oman mieltymyksen mukaan ottaa jo, koska niitä tulee rajallinen määrä ja sitten omat on näissä kuitenkin aina omat. Mutta sitten sanotaan, että onhan noita niinku kaikenlaisia niinku vaatepuoleekin, mitä jos on aktiivireserviläinen tai tällainen, mitä löytyy omasta takaa, niin silloin ilman muuta kannattaa ottaa, koska niin kuin sanoit tuossa, niin se on aika paljon muuttunut semmoiseksi käytännön järkevämmäksi, että jos ne värit ei huuda siellä, että siellä nyt yrittää vetää jotkut pinkit hanskat kädessä, vaan että on jotkut semmoiset perussiistit vihreät, mustat, niin harvapa niistä nyt. Toki on aina erikseen sellaisiakin, ketkä jaksaa niistä nipottaa ja nämä on tapauskohtaisia, mutta että niinku ehkä isona linjana niin semmoinen tolkku on PV:ssäkin tullut näihin hommiin. Joo, ja just se, että totta kai siis omat maiharitkin, niihinkin pätee toi sama, että jos ne on oikean väriset ja näin, ne saa käyttää omia maihareita, mutta totta kai ei kannata tehdä silleen, että ostat ne just ennen harjoituksia ja et käytä niitä kertaakaan ja sitten rupeat ajamaan niitä sisään siellä harjoituksissa. Niin, maiharit on varmaan semmoinen, mikä voi ihmiseltä löytyäkin niinku omasta takaa, vaikka ei olisi mikään niinku aktiivinen näissä, että on ollut niinku jossain ulkoilueräilykäytössä, jossa on mustat maiharit ollut, niin ne voi kyllä olla sitten ja niin kuin hyvinkin olla mukavammat kuin, että jos sieltä varusvarastolta sit sattuu ne vähän linttaa tallotut ja että okei, kyllä niilläkin se viikon menee, mutta että tietysti kengissä omat hyväksi havaitut on yleensä aina parempi vaihtoehto. Kyllä, ja just noista hanskoista, mistä puhuit aikaisemmin, niin niitäkin hanskojakin alkaa olla aika kaikenlaisia, että ties mitä taktisia hanskoja, mutta se, että kellä nyt sitten on minkälaisille hanskoille tarvetta, että no on varmaan niin kuin monille aktiivireserviläisille aika tuttuja sitten, että jos harrastaa vaikka ammuntaa, niin. No sepä. Ja siis tämäkin nyt on vähän siinä niin kuin kintaalla sitten, että koska mitä mä nyt sen sanoisin kauniisti, niin intihanskat on huonoja, ne nyt vaan on näin, niin sitten se, että tuommoisia nyt sanotaan varmaan yleisimmät on tietysti nämä mekaniksit, mitkä on niin kuin vanhojen alkuja ollut
autosarjan mekaanikkojen hanskoja, mutta nyt on näissä ympyröissä varsin suosittuja. Ja sitten on just näitä erikseen niin kuin ampumaharrastuksia tai tämmöisiä jotkut direct actionit tai mitä kaikkia näitä nyt on, mutta siis sanotaan, että niissä nyt sitten pääsee jo semmoisella parilla kympillä. Että sitten jos niillä hanskoilla on sen kertauksen jälkeen jotain muutakin käyttöä jossain ulkoeräilyssä, pihahommissa tai jossain, niin miksi sitten ei tietysti voisi harkita niihin investointia. Että ne nyt on kuitenkin aika semmoisia matalan pään investointeja, että ei puhuta mistään niin kuin parin sadan maihareista. Että se on taas, jokainen sitten arvioiko omalla tasolla, että minkä verran siitä mukavuudesta tai on valmis maksamaan. Kyllä. No seuraavana oli mietitty tässä vyö. Sekin on vähän, että... Niin, siis että moni vanhempi intin käynyt muistaa hyvät nahkaiset vyöt, mutta ainakin itsellä on kertausharjoituksissa kovasti tullut näitä kankaisia ja semmoisella epämääräisellä muoviklipsillä, mikä muistuttaa enemmän jotain repun solkea, niin että okei, housut pysyy jalassa, mikä on se tärkein funktio, mutta että jos nyt jollain sattuu vanhaa intivyötä olemaan tai näitä, niin se on parempi. Joo, ja just se, että jos sä nyt oot sisähommissa, niin sanotuissa esikuntatehtävissä vaikka, niin ehkä sitä nyt ei sitten ihan niin paljon kiinnitä siihen huomiota, että kuinka mahtava vyö nyt sitten löytyy vyöltä. Niin, no nämäkin nyt on taas tämmöisiä niin kuin nyansseja, niin kuin alkuun sanottukin, niin ilman näitä pärjää kaikkia, mutta että koska olemme mukavuuden haluisia kermaperseitä, niin tässä sitä nyt sitten ollaan ja valitetaan kaikista, että mikä ei ole hyvää ja kyllä oli parempi joskus ennen. Ja vaikka todellisuudessa nykykamat kehittyy kuitenkin aika paljon parempaa suuntaa kuin mitä siellä on joskus aikanaan jaettu. Niin. Mutta sit näissä nyt riippuu paljon tosissaan siitä, sitten, että vielä että minkälainen se nyt se kantahenkilökunta siellä kertausharjoituksessa sattuu olemaan. Että suurinta osaa ei kiinnosta, jos ne nyt on niin kuin M05 kuosilla ja tälleen, mutta aina on poikkeuksiakin. Joo, ja just se, että jos nyt sitten harjoitus on talviaikaa, niin kyllähän se niin kuin on aina mukavampi, jos sitä vaadetta löytyy vähän enemmän, että kesällä ei ehkä niin paljon tule sitä sitten ajateltua. Niin, no se on tietysti vielä sitten, että nämä, mitkä ei ole niin kuin suoraan näkyvissä olevat, niin nehän nyt on vielä sitten, niin kuin, voi vielä huolettomammin laittaa, että niistä nyt ei ainakaan, että jos sinne haluaa omaa merinokerrastoa vaikka talvella topata alle, niin kaikin mokomisehän on vain järkevää. Joo, ja itsellä esimerkiksi oli Intissä ihan omia lämpösukkia mukana, että sukatkin on vähän sellaisia, että ei niitä oikein liikaa voi Niinpä. Olla. Joo, itse olen tykännyt käyttää M05 kuosilla olevaa puhvia, putkihuivia kaulassa aina, ja mä en tiedä, onko se varsinaisesti niin kuin PVn jakotavaraa sellainen, ja että kuuluuko se siihen, mutta eipä tuo nyt ole ainakaan edellisillä kerroilla ketään häirinnyt. Ja nämä nyt on vähän omien mieltymyksiäkin mukaan. Ja mitäs sitten, olisiko tuossa ehkä vaatteista nyt varmaan olennaisimmat vai? Yksi tuli vielä mieleen, ei liity vaatteisiin, mutta ulkonäköön, niin jotkut, mitä tuossa googleteltiin, niin pohti sitä, että tarviiko ajaa parta kertausharjoitukseen. Sitähän ei tarvitse tehdä, että tuli mieleen. Olin tuossa vähän aikaa sitten, tai olit itsekin siellä mukana eräässä harjoituksessa, missä oli aika vähän reserviläisiä. Siellä oli enimmäkseen varusmiehiä ja kantahenkilökuntaa ja meni sitten yhtä tyyppiä jututtamaan. Oli sellainen aika parraakas kaveri ja kysyin, että taidat olla reserviläinen, niin kysyi heti, että mikä paljasti. Että kyllähän reserviläisen usein aika hyvin sitä parrasta sitten kertausharjoituksessa erottaa ja ei siellä nyt välttämättä tarvitse sitten mitään parta koneitakaan ottaa mukaan, että ei välttämättä tarvitse sitä niin paljon miettiä. Kyllä, mutta mennään syötäviin seuraavaksi ainahan. Syötävästä on kaikella, joka päivä pitää kuitenkin siellä, kyllähän PV jakaa kaikenlaista ruokaa, mutta ei se haittaa, jos siellä on kaikenlaista omaakin evästä mukana. Joo, ja näissähän nyt on sitten sekin hyvä muistaa sitten, että tietyissä harjoituksissahan on sitten niin kuin ihan selkeät rajoitukset, että niin kuin mitä, että jos on niin kuin tämmöisestä selviytymisestä näistä kyse, niin sit sinne ei niin kuin ladata repullista täyteen energiapatukoita, vaan mennään sillä, mitä on laskettu, mutta että
Mutta esimerkiksi näissä tämmöisissä meidän väsykkähommissa, niin ei, tämmöistä ongelmaa ei ole. Joo, ja kyllä niin kuin suklaa esimerkiksi, ei sitä nyt pelkän maun takia sinne kannata ottaa mukaan, vaan se, että saa nopeasti energiaa vähän. Ja että kyllä se aika hyvin sitten maistuu, jos on touhunut siinä koko päivä, varsinkin ulkona. Niin, on varmaan semmoinen perusnyrkkisääntö, että kevyyttä, säilyvää ja semmoista niin kuin helppoa ja nopeata energiaa. Olisiko se nyt joku tämmöinen yhdistelmä sitten? Niin kuin. Joo, ja se tuli tuossa, kun kyseli tutuilta, jotka on nyt ollut viime vuosina harjoittelemassa. Ja, että jos on ollut pitkä taukokin siitä, kun on viimeksi ollut harjoituksessa tai oli vaikka ekakin kertausharjoitus, niin kyllä se niin kuin vaan tulee noissa harjoituksissa ilmi, että suomalaiset on aika kofeiiniriippuvaista kansaa. Että sitten jos ei siellä ekana päivänä tarjota kahvia ollenkaan, niin kyllä siinä aika monella on sitten päätä särkenyt tokana päivänä. Että vaikka tuntuu vähän hassulta ajatella, niin kyllä jotenkin kannattaa se huomioida, että siellä ei kahvia välttämättä tarjota. Sitten miten saada pärisemään kunnolla? Ja just se, että haluuko nyt sitten ottaa jotain energiajuomaa vai millä tämä ongelma ratkaisee, vai haluaako sitten vaan kärsiä sitten päänsärrystä. Niin, tai sitten ottaa aikaisemmin mainittu suklaa ja energia yhdessä tai samassa, että on tämmöisiä kofeiinisuklaata, chocacolalla. Se on kyllä aika ammattilaistason ratkaisu. Kyllä, ja vielä hyvässä peltirasiassa niin säilyy suositus tälle, mutta joo, kyllä sitä kahvia nyt sitten kuitenkin siellä monesti niin kuin, riippuu tietysti, että minkä sortin kahvinarkkari, että jos on semmoinen niin kuin klassinen suomalainen toimistotyöntekijä, joka vetää sen 6-7 kuppia päivässä, niin voi olla, että sit voi olla vähän siellä niin kuin vajarit päällä. Mutta Joo, ja siinä on se, että usein sit, kun lähdetään harjoitukseen, niin on aikainen herätys ja kaiken maailman siirtymisiä menee aikaa, ja se voi olla, että ei vaan niin kuin ehdi juomaan sitä kahvia. On kiire. Aina on kiire. Kiire odottamaan. Vähintäänkin. Mutta itse ehkä suklaasiasta olen tykännyt kyllä edellisissä harjoituksissa enemmän on kuivalihaa. Tämähän nyt on tämmöinen hyvin muodikaskin juttu tavallaan näissä hommissa, mutta se nyt on kätevä. Se on kyllä, että siitä ainakin tavallaan niin kuin nälkä lähtee, että riippuu kuinka paljon sitä on valmis syömään. Että se on aika hinnakasta kuitenkin, että ei ehkä ihan kovin montaa pussia kerralla. Niin. No se on totta. Tai sitten kuivaa itse ja tekee. Niin, eikö sulla ole kokemusta siitä? On totta kai. Mutta tässä on aina se riski, että näitä joutuu tarjoamaan muillekin ja sitten ne omat mitoitetut määrät kusee heti siinä jo niinku ensimmäisen päivän aikana, kun toisetkin haluaa maistaa, että ai, oot itse tehnyt jo. Onpas hyvä. Ja siinä ajautuu helposti eriarvoiseen asemaan, jos kellään muulla ei ole kuivalihaa. On. Käypää valuuttaa monessa. Kyllä. Mutta mitä sä tuossa kasattiin listaa, niin sä listasit tonnikalan. Niin, mä sanoin tässä, että älä nyt viitti ulos. Kyllä mä nyt muistan ainakin, että kyllä tonnikalaa tuli ostettua Intin leireille silloin, kun oli ihan varusmiehenä. Että se on ainakin halpaa, mutta... No, kyllä siinä paha mieli tulee, että toinen kaivaa itse tehdyt kuivalihat. Itse raottelee tonnikalaa paloina. Vaikka mitä chili maustettua, mitä näitäkin löytyy erilaisia, että haluuko vaan vedessä vai? Öljyssä vai? Mutta joo, helppoa ja halpaa tietysti. Ja totta kai huolehtii, ettei ne roskat jää vaan sinne, että niin. Hävitetään sitten asianmukaisesti ne jätteet, mitä syntyy. Sitten tämmöinen, mikä nyt on niinku ihan mieltymyskysymys, mutta osa tykkää tuoda sitten oman juomapullon. Niin. Että niinku, en tiedä. Se on vähän makuasia, että Intin se perus 0,5 vihreä pullohan, kenttäpullohan sieltä jaetaan ja se nyt on silleen niinku hygieninen, että senhän saa sieltä harjoituksen päätteeksi omaksikin, että se nyt ei niinku tarvi huolehtia siitä, että onko siihen jotain jäynyjä tehtyä ja tälleen, mutta näitä nyt kuitenkin aika paljon, että se on tietysti monella nyt jonkinlainen retki tai joku useamman käytön kestävä pullo on mukana, että en mä nyt ehkä niinku tyhjää puolen litran kokispulloa välttämättä lähtisi viemään niinku vartavasti, mutta niin. Meitä on moneen junaan. Niin, tai ehkä joku Intersportin sellainen urheilujuomapullo ei niinku ulkonäöllisesti välttämättä just istu siihen maisemaan, mutta että
että kuinka paljon haluaa sitten kiinnittää siihen. Semmoinen vanhan ajan Dexal-pullo, missä semmoinen keltainen pitkä kaareva pilli. Kyllä. Kätevä. Vanhoista junnuturnauksista tuttu. Kyllä. Joo, ehkä nämä juomarakkohommat ja nämä on vähän enemmän tätä päivää sitten näissä niin kuin enemmän meneville kuin vanhat Dexal-pullot, mutta annetaan meidän muistella näitä hyviä aikoja. Kyllä, todellakin. Ennen oli kaikki paremmin, myös Dexalin juomapullot. No tuossa tuli aika pitkä lista, että jos sitten otat noin ihan kaikki, mitä tuli listattua, niin paljonhan noihin rahaa meni sitten varmaan useampi satanen. Meni se sitten nyt, että jokaisen kohdalla sanottu, että no tämähän on pieni, ei tämä paljon tilaa vie, mutta sitten kun on koko lista runtaa johonkin pieneen selkäreppuun, niin kummastihan siinä sitä tavaraa on. Että. Kyllä, että just se, jokainen tekee omat valintaansa, että mihin nyt sitten just haluaa satsata. Että joku ei ota mitään mukaan varsinaisesti, paitsi sen, mikä on ihan pakko. Niinpä, ja se on ihan ok. Mm. Sitten taas, jos haluaa hifistellä, niin sekin on ok. Että oikeastaan ehkä nyt tavoitteena tässä, mitä tuli listailtua, niin että joku saa jotain innovaatioita tästä, että jos on vaikka joku harjoitus lähestymässä. Että aika paljonhan tässä taas järjestetään vielä tänäkin vuonna harjoituksia. Ja. Niin, ja sitten sellaiselle, kuka nyt vaikka aktiivisesti ramppaa noissa jossain MPK-koulutuksissa, joko osallistujana tai kouluttajana, niin näähän nyt on niinku ihan peruskauraa, että sinällään niille tämä jakso nyt ei varmasti tuo paljonkaan uutta, mutta totta kai varmaan jollain tulee mieleen jotain, mitä me ei olisi ehdottomasti pitänyt listata, niin voitte kommentoida meidän tämän podcastin yhteyteen sitten esimerkiksi YouTube-tilille. Tai oliko niin, että Spotifyssakin pystyy nykyään kommentoimaan kyllä näitä? Kyllä pystyy, kehitys kehittyy. Kommentit on enemmän kuin tervetulleita. Ja kannattaako ottaa omat släbärit vai ei? Niin, sekin on hyvä kysymys, että kuinka tärkeät ne nyt sitten loppupelissä. No, se voi olla mukavuuden kannalta kriittinen tekijä. Mutta joo, ei tämä nyt ehkä tästä niinku enää paremmaksi muutu. Sanotaan näin, että kiitos kun kuuntelitte. Tämä oli tämän kauden 8. ja samalla myös viimeinen jakso, että nyt huilataan hetki näistä podcast-hommista ja mietitään sitten, että mitenkä jatketaan. Et nythän nämä on tullut tämmöisissä 8 jakson ryppäissä vedetty 8 viikkoa tämmöinen rutistus, mutta voi olla, että ehkä jatkossa mentäisiin vaikka siihen, että laitetaan yksi pitkä haastattelu kerran kuukaudessa ulos tai joku tämmöinen, että jos tähänkin on kuulijoilla mielipidettä, niin mielellään kuullaan, ja sitten jos on hyviä idiksiä vaikka siitä, että ketään niin kuin tämän aihepiirin puitteissa haluaisitte kuulla tuossa haastateltavan penkissä, niin pistäkää ideoita tulemaan. Tietysti tämä onnistuu myös hyvin meidän tuolla somekanavien puolella, ehkä Instagramin kautta varmaan helpoiten tavoittaa tästä aihepiiristä. Miksei tietysti Twitteristä tai Facebookistakin. Joo, ja just se, että jos on jotain tiettyjä aiheita, mistä toivoisi, että mitä käsiteltäisiin, niin kaikki ideat on tervetulleita. Että katsotaan aina sitten, mitä voidaan toteuttaa ja mitä ei. Jäämme ihmettelemään tätä. Ei muuta kuin hyvää kesän jatkoa kaikille ja seuraavaan kertaan lepoa.